No niin, ja aloitetaan tämä talouskeskustelu EU:n elpymispaketista. Siitä on paljon tällä viikolla puhuttu ja sen rahoituksen hallitus itse asiassa hyväksyi tänään. Eli jos summataan nyt vielä lyhyesti, että mistä on kysymys, niin EU aikoo siis ottaa yhteistä velkaa 750 miljardia euroa ja tästä 390 miljardia on tarkoitus jakaa jäsenmaille avustuksina ja 360 miljardia lainoina. Ja viime tietojen mukaan Suomi olisi maksamassa tähän pakettiin 6,6 miljardia ja saamassa reippaasti ennakoitua vähemmän noin 2,7 miljardia euroa. Tämä summa vielä elää riippuen meidän taloudellisesta tilanteesta, mutta nyt otetaan toinen käsiäänestys ja tämä kysymys on itse asiassa yleisöltämme ja kysyjä on Marko Imatralta. Onko Suomen edun mukaista, että elpymispaketissa ollaan mukana? Jos on Suomen edun mukaista olla mukana paketissa, niin pistäkää käsi ylös nyt. Ja tämä ei yllätä kauheasti, että hallitus pistää käden ylös ja Petteri Orpo pisti käden ylös vain sen takia, että haluaa puheenvuoron. Niinkö? On siksi, että... Lyhyt puheenvuoro nyt tässä aluksi sitten Petteri Orpolle. Miksi käsi ei mennyt ylös? Koska tämä asian käsittely on vasta alkamassa eduskunnassa. Toisaalta haluan sanoa sen, että siis EU on ollut ja on tulevaisuudessakin Suomelle aivan keskeinen yhteisö. Siitä on meille hyötyä. Mutta mä oon pettynyt tähän ratkaisuun. Yhteisiä ratkaisuja EU tarvii, jotta se pääsee eteenpäin. Mä oon ratkaisun sisältöön pettynyt. Minusta se on neuvoteltu huonosti. Mutta haluan myöskin sanoa sen, että EU ei ole pelkkä laskuharjoitus. Vaan kysymys, anteeksi ihan lyhyesti, tämä pelkkä laskuharjoitus, vaan pitää katsoa Suomen kokonaisetua ja sen me tulemme hyvin tarkkaan katsomaan ennen kuin päätämme kantamme. Ja otetaan muutama puheenvuoro lisää oppositiosta, jossa kädet pysyvät alhaalla. Sari Essayah, käytännössä tämä paketti kuitenkin tulee mitä luultavimmin menemään eduskunnassa läpi, koska hallituksella on siellä tietystikin nyt enemmistö, niin mitä se olisi hyödyttänyt Suomea tai hyödyttäisi, jos jäisimme paketin ulkopuolelle? No tässä alun perinkin olisi pitänyt lähteä siitä, että monivuotista rahoituskehystä ja tätä elpymispakettia ei olisi pitänyt niitata yhteen. Ja silloin olisi Suomella ollut mahdollisuus myöskin ihan hyvin olla ulkopuolella tämän tyyppisestä harjoituksesta. Ja tämä on tällainen minun mielestä selkeä tulonsiirto ensinnäkin jäsenmaiden välillä. Sitten tämä on yhteisen velan ottaminen ja tästä seuraa vielä se, että tulevaisuudessa EUlle tulee verotusoikeus. Ja siksi vielä puhutaan tällä hetkellä. Siksi vielä tämä eduskunnassa täytyy tarkasti perustuslakivaliokunnassa käydä läpi. Tässä on kysymyksessä selkeästi toimivallan siirto EUlle, jolloin tämän pitäisi olla eduskunnassa 2/3 hyväksymismenettelyn takana eikä yksinkertaisella enemmistöllä. Ja siksi niin mielenkiintoista kyllä katsoa, että miten tämä eduskuntamenettely menee ja todellakin jokainen kansanedustaja siellä sitten voi äänestää tästä asiasta. Jussi Halla-aho vielä ja sitten annetaan hallituksen vastata. Tämä elpymispaketti on merkille pantava lähinnä massiivisuutensa vuoksi, mutta jos sitä laadullisesti tarkastellaan, niin se on johdonmukainen osa EUn kehitystä viimeisten 20 vuoden aikana. EUta kehitetään systemaattisesti kohti velkaunionia ja yhteisvastuuunionia. Ja Euroopan unionille on tyypillistä, että se käyttää hyväkseen ulkoisia kriisejä, jollainen koronapandemia on ollut, edistääkseen sellaisia hankkeita, jotka eivät normaalioloissa olisi kovinkaan helposti myytävissä nettomaksajien, siis pysyvien nettomaksajien, kuten Suomen kansalaisille. Sinänsä hyväksyn sen, jos joku pitää liittovaltiota ja velkaunionia ja tulonsiirtounionia myönteisenä asiana. Sillekin varmasti löytyy ideologisia perusteita, mutta epärehellisyys tässä keskustelussa on se, mikä minua itseäni häiritsee kaikkein eniten. Se, että käydään lupailemassa pitkin maakuntia rahaa EUsta, kun Suomi maksaa yli 2 kertaa niin paljon tähän elpymisjärjestelyyn kuin mitä se saa sieltä. Toisin sanoen Suomi saa takaisin osan omista rahoistaan ja kuten nyt olemme nähneet, se takaisin saatava osuus supistuu kuin pyy maailmanlopun edellä. Ja tästä on hyvä siirtää itse asiassa kapula Annika Saarikolle. Sinä olet itsekin hämmästellyt hieman näitä lukuja, kun nyt tässä hiljattain tosiaan selvisi, että emme saakaan niin paljon takaisin, kun olimme kuvitelleet, niin väännä nyt meille rautalangasta ja myös Markolle, joka tätä kysyi, että mikä se meidän hyöty on olla siellä elpymispaketissa mukana? No kun sanoin, että totta kai, jos antaa 5 ja saa vaikka 3,
niin kyllähän se epäreilulta kuulostaa. Mutta kun äsken keskusteltiin koronasta... Antaa 6,6. Juuri näin. Äsken keskusteltiin koronasta. Sittenhän ikään kuin pitäisi toivoa, että voi kun meillä menisi tämä kevät mahdollisimman huonosti, niin sitten saisimme enemmän rahaa. Se on sen sopimuksen logiikka. Mutta mä ehkä haluan sanoa niin kuin perusasioihin. Tähän liittyy aika iso periaatteellinen valinta, että ajatteleeko, että tässä maailmassa pärjää yksin vai ennemmin porukassa. Ja minulle tämä oli periaatteellinen valinta siitä, että paremmin pärjää porukassa näin maailmanlaajuisen kriisin keskellä. Toisekseen mä sanon reilusti, että juuri siitä syystä, minkä Sari nosti esiin, että hän kytkettiin ajatus siitä seuraavista 7 vuoden budjetista, se ratkaisu oli Suomelle myönteinen. 100 miljoonia euroja lisää suomalaiselle ruoantuottajalle, eli meille suomalaiselle jokaista ruokaa syövälle, ja Itä- ja Pohjois-Suomelle, joka on alueena meille tärkeää, enemmän rahaa, ei leikkauksia niin kuin luulimme alun perin. Sitten lisäksi vielä haluan todeta, että minä EU-Suomen kasvattina ja siihen suhtautuneena niin kuin rauhan, vakauden, arvojen, yhteisten arvojen, vapaan liikkuvuuden, yritysten laajojen sisämarkkinoiden yhteisönä löydän itsestäni niin kuin tänä päivänä EU-kriittisyyttä yhä enenevässä määrin. Ja se liittyy siihen samaan tilannekuvaan, minkä Jussi maalaa niin kuin EUn olemuksesta ja sen muutoksesta, miten EU alisuoriutuu tietyistä perustehtävistään tänä päivänä. Ja se huolettaa minua, mutta mun ratkaisu ei ole sanoa, että ei muuta kuin niinku letkut irti, vaan mun ratkaisu on parempi EU ja perusteellinen keskustelu siitä, mikä EUn rooli 2030-luvulla. Kiitos Maria Ohisalo. No juurikin näin. Me ollaan tässä joko yhdessä tai sitten me ollaan todella yksin. Se, että EU-tasolla joko elvytään yhdessä tästä yhteisestä kriisistä, paitsi Euroopan laajuisesta, myös globaalista kriisistä, tai sitten jäädään todella yksin. Nyt kun mietitään, että mitä se on se kasvu, mitä lähdetään hakemaan, jotta koronasta noustaan. Komissiohan on vaatinut, että nämä toimet suuntautuu vahvasti ilmastonmuutoksen vastaisiin toimiin. Muun muassa Suomen hallitus on yhdessä päättänyt, että yli 50% kaikista näistä rahoista tullaan käyttämään ikään kuin vihreään jälleenrakennukseen. Tutkimus, kehitys, innovaatiopanostuksia, terveyskriisin torjuntaa. Kaikkea sitä, mitä ylipäätään infrastruktuurissa voidaan vihertää. Rakennetaan Euroopan unionia uudestaan jaloilleen. Se, että Suomi on vahvasti vientivetoinen maa, niin kyllä Suomi tarvitsee eurooppalaista yhteistä kasvua tästä ylöspäin. Ja Palataan kasvua. siihen, että miten näitä rahoja käytetään hetken kuluttua, mutta Anna-Maija Henrikssonilta haluaisin kysyä, että nyt tässä otetaan siis historiallisen iso velka ja EU ottaa sitä velkaa, se on täysin poikkeuksellista, niin onko tämä nyt jäämässä kertaluontoiseksi vai tuleeko tästä semmoinen automaatti, että kun tulee seuraava kriisi, niin otetaan taas velkaa ja niin poispäin? Tästä ei saa tulla mikään automaatti, vaan tämä on kertaluonteinen. Ja ihan niin kuin tässä kollegat hallituspuolueista on esittäneet, niin EUhan on meille varsin tärkeä yhteisö. Ja siinä mielessä ihmettelen vähän nyt tätä kokoomuksen linjaa tässä, koska nyt puhutaan aika perustavanlaatuisista asioista. Suomi on pieni maa. Suomi on viennistä elävä maa. Ja meidän päämarkkinat on Euroopassa. Ja sen takia on jokaisen suomalaisen etu, että koko Eurooppa elpyy, että me saadaan pyörät pyörimään, että tulee tilauksia suomalaisille yrityksille, jotta meidän ihmisillä on töitä. Tämä on Suomen etu. Sitten meidän pitää muistaa, että tähän liittyy myös paljon muuta. Me olemme arvoyhteisö, me olemme myös hyvin riippuvaisia meidän EU-maista, kun puhutaan turvallisuudesta. En haluaisi nähdä sitä päivää, että Suomi omalla puolellaan lähtisi kohti sellaista keskustelua, että me ei haluta olla EU:ssa mukana. Päinvastoin meidän pitää olla rakentavia, pitää löytää ratkaisuja, ja tämä ratkaisu oli nyt se paras mahdollinen tässä hyvin kriittisessä tilanteessa. Oliko paras mahdollinen, Sari Essayah, vai olisiko tästä voinut vielä muovata sellaisen, joka olisi käynyt teillekin? No aivan varmasti oltaisiin voitu muuttaa tätä, ja minun mielestä täytyy kuunnella talousasiantuntijoita, jotka sanovat, muun muassa Juha Tervala, VTT:n johtava elpymisasiantuntija, on todennut, että ei tämä ole Suomelle hyödyksi. Se, että me täällä Pohjois-Euroopan rahoilla yritämme elvyttää Etelä-Eurooppaa, niin tämä ei ole taloudellisesti järkevää. Suomi Hän taisi tarkalleen kuitenkin sanoa niin, että olisi hyvä kirjata, että tämä ei välttämättä ole paras mahdollinen ratkaisu, mutta ei hän muistaakseni sitä täysin tuominnut. No, useat talousasiantuntijat ovat haastaneet tämän, ja oikeastaan eräs finanssiekonomisti sanoi, että oikeastaan tämän paketin tärkein signaali
rahoitusmarkkinoille, on se, että nyt tiedetään, että kaikki muut euromaat tulevat aina apuun, kun jollakin maalla menee huonosti, tai kaikki muut EU-maat. Eli että ollaan valmiita tähän yhteiseen velkaunioniin, ja tämä on väärä kehityssuunta. Missään nimessä tähän suuntaan ei olisi pitänyt viedä. Jokaisen jäsenmaan tulisi ensinnäkin elvyttää omaa talouttaan. Ja sitten myöskin tehdä niitä rakenteellisia uudistuksia. Nyt tässä mallissahan ei vaadita, tässä ei ole sellaisia kriteerejä, että jäsenmaiden tulisi tehdä jotakin rakenteellisia uudistuksia. Ja on suuri vaara, että nämä rahat myöskin päätyvät esimerkiksi väärinkäytöksiin ja korruptioon. Sanna-Mari, mitä vastaat tähän? Jälleenrakennuksen elementti on kyllä velvoite siinä. Sanna-Mari. No ensinnäkin tällä paketilla oli välitön markkinoita vakauttava vaikutus, kun ratkaisu tästä tuli kesällä. Me olisimme voineet ajautua syksyyn hyvin erilaisessa tilanteessa kuin mihin onneksi sitten päädyttiin. Toiseksi Suomi onnistui neuvottelussa hyvin. Me saimme tätä elpymisvälineen tukiosuutta, tätä avustusmuotoista osuutta yli 100 miljardia pienemmäksi, ja se oli Suomen tavoitteiden mukainen. Me saimme myös sinne nämä tarkkarajaisuudet sisään. Tämä on kertaluonteinen, tämä on tarkkarajainen, ja tämä ei siirrä toimivaltaa unionille, mihin edustaja Halla-aho täällä viittaa. Mutta haluan tarttua nyt tähän kohtaan, josta on paljon keskusteltu viime päivinä, eli siihen, että mikä tämä lopullinen koko Suomelle tulee olemaan. Sitähän me emme vielä tiedä, koska osa tästä rahoituksesta 30% on sidottu vuoden 2020 ja 2021 talouskehitykseen. Ja tarkastin tänään kokoomuksen vastalauseen kesäkuulta ja heinäkuulta suuressa valiokunnassa ja myös Halla-ahon kommentit Helsingin Sanomille 21.7. Ja molemmat teistä oli sitä mieltä, että tämä osuus, tämä 30%, olisi pitänyt olla vielä suurempi. Eli se olisi pitänyt olla lähemmäs ehkä sitä puolta, joka pitäisi määrittyä vuoden 2020 ja 2021 rahoitusosuuden mukaisesti. Eli nimenomaisesti sitoa tähän koronakriisiin ja sen taloudellisiin vaikutuksiin. Ja nyt tämä kritiikki, mikä täältä tulee, on epäsuhdassa suhteessa aiempaan. Niin, täällä luodaan sellaista epärealistista illuusiota tämän elpymisratkaisun ja välineen kertaluonteisuudesta. Se on toistunut tässäkin keskustelussa jo useaan otteeseen. Muun muassa valtiovarainministeri Vanhanen on korostanut sitä, että jos vastaavia ehdotuksia tulee jatkossa, niin niille sanotaan ei. Mutta nyt, kuten kuulimme ministeri Saarikonkin puheenvuorosta, niin tähän pakettiin osallistumista perustellaan sillä, että vaihtoehto olisi letkujen vetäminen irti ja irtaantuminen kaikesta yhteistyöstä. Mutta eikö tämä sama argumentti ole voimassa myös kaikissa tulevaisuudessa eteen tulevissa elpymispakettitarjouksissa? Jos Suomi ei poliittisista syistä voi nyt kieltäytyä osallistumasta tähän pakettiin, millä lihaksilla Suomi voisi jatkossa olla osallistumatta vastaaviin paketteihin? No mitä sanoo tähän Jussi Saramo? Jussi Saramo vastaa nyt Tässä on väitetty, että on epärehellistä ja epärealistista ja illuusiota. Se on minusta kaikkea tätä, että antaa ymmärtää, että Suomi 5 miljoonan reilun maa sanoisi, että tämä ei käy meille, että teidän pitää totella meitä tai sitten ei tule mitään. Että käytännössä sitten pitäisi puhua siitä, että mitä Suomelle kävisi, jos me erottaisi Euroopan unionista ja erottaisi eurosta, koska käytännössä eihän sinne voi mennä niin, että ei neuvottele. Tai se, että Orpo sanoi, että olisi neuvoteltu paremmin, niin kyllähän tämä nyt oli erittäin hyvin neuvoteltu ja Suomi onnistui niissä tavoitteissa, joita meillä oli. Minusta mitä teillä oli? Se, mitä eduskunnalla oli, se mikä minusta ehkä tässä on nyt yksi suurimpia epärehellisyyden kohtia on se, että puhutaan, että EU rupeaa verottamaan Suomen kansalaisia, niin siitähän ei ole kyse. Eli siellä on tämä muovimaksu esimerkiksi, joka lähtee siitä, että mitä paremmin muovia kierrätetään, niin sen vähemmän maksetaan jäsenmaksua EUlle. Suomessa esimerkiksi muovia kierrätetään niin hyvin eikä tungeta sitä mereen, että meidän maksuosuus on pienempi. Eikö tämä ole erinomainen asia? Ei sitä veroteta ketään kansalaista, vaan se on Suomen jäsenmaksuosuuteen. Ei mennä näihin veroihin kovin syvällisesti. Mutta tämä liittyy erittäin paljon juuri tähän pakettiin. Toinen on hiilitulli. Pitkään on puhuttu siitä, että suomalainen terästeollisuus häviää, kun työpaikat siirtyy Kiinaan. Eikö olisi mahtavaa, että me saataisiin ne hiilitullit, jolloin me voitaisiin puolustaa suomalaista työtä, voitaisiin puolustaa ilmastotyötä, voitaisiin painostaa Kiinaa ja muita maita tekemään ilmastotoimia. Siinä voitaisiin kaikki, ympäristö, suomalaiset työpaikat ja saataisiin vielä rahaakin EUlle, jotta meidän ei tarvitsisi maksaa jäsenmaksua. Ja mahdollinen digivero ovat siis asioita, joista vasta ryhdytään nyt seuraavaksi neuvottelemaan. Mutta ne ovat niitä veroja, joita tässä Essayah nosti esiin. Eivät ne ole sellaisia veroja, että EU rupeisi Suomen kansalaisia verottamaan. Annetaan tähän väliin nyt Hjallis Harkimolle puheenvuoro. Joo, mulle tuli semmoinen käsitys kyllä, että nämä ministerit ei tiennyt oikein, mitä siellä päätettiin, kun
Ministeri Saarikkokin sanoi, että hänelle vasta nyt selvisi, että ei se olekaan se 3,2 miljardia. Ja sehän voi mennä alas vielä 1,5 miljardiin. Ja ei tullut. Yksi kerrallaan. Ei tässä tullut mitään. Harkimo jatkaa vielä. Luvattiin ainutkertaisuutta, ei tule ainutkertaisuutta. Luvattiin tarkkarajaisuutta. Mä en ymmärrä, miten voidaan sanoa, että tämä on tarkkarajainen. Luvattiin oikeusvaltioperiaatetta, ei tullut kunnon oikeusvaltioperiaatetta. Ihan kun ei tiedettäisi, mitä siellä on päätetty. Annika Saarikko vastaa tähän. Täällä studiossa istuu poliitikkoja eikä ennustajia, mutta se, miten koronassa Suomessa käy, se on kiinni paljolti meistä joka ikisestä suomalaisesta. Ja sillä on tiivis yhteys siihen, mikä se Suomen lopullinen rahasumma on. Tästähän juuri keskusteltiin, että se on sidottu siihen, miten talouskehitys ja talouskehitykseen vaikuttaa korona. Ja mä halusin, kun Jussi sanoit, että niin kuin, mikä on suhtautumiseni siihen, että mihin suuntaan niin kuin EUta viedään. Mä puhuin EUn pidemmästä kehityksestä ja musta on reilua sanoa ääneen, että minusta siinä on alisuoriutumisen makua. Tähän talouteen liittyy ei laisinkaan vähimmässä määrin esimerkiksi se, miten EU onnistuu tai epäonnistuu tässä rokotehankinnassa. Se rokote on paras talouden piristysruiske. Ja se on yhteinen projekti, jossa soisi tämän EUn onnistuvan ja näyttävän parasta puoltaan. Eikä ole kysymys siitä, ettenkö olisi tiennyt niitä rahasummia. Niitä ei olisi hyvä tiedä tällä hetkellä kukaan, mutta se periaate oli se, että kriisin keskellä Suomi valitsi ja minun puolueeni valitsi sen, että olemme ennemmin nyt yhdessä kuin yksin. Annettiin semmoinen kuva, että se on 3,2 miljardia. Kukaan ei puhunut siitä, että se voi olla 1,5 miljardia. Otamme ihan lyhyet puheenvuorot ja sitten vaihdetaan aihetta. Petteri Orpo tähän väliin. Niin, kiitos. Se lienee kaikille aivan selvää, että kokoomus kannattaa voimallisesti Suomen EU-jäsenyyttä ja eurojäsenyyttä, mutta meillä on oikeus olla kriittisiä siitä ratkaisusta, mikä on syntynyt. Se on tähän mennessä hallituksen ratkaisu. Se alkaa vasta sen käsittely eduskunnassa. Ja uskallan myöskin sanoa sen, että kun miksi itse istuin 3 vuotta valtiovarainministerin kokouksissa, niin Suomen pitkä linja oli se, että me pidettiin kiinni siitä, että jokainen vastaa omista veloistaan. Ehdollisuus, jos rahaa annetaan, niin pitää tehdä uudistuksia. Pyrittiin no bailout-periaatteeseen. Tämä linja on muuttunut. Ja nyt pitää tarkasti arvioida siis Suomen kokonaisetua, kun tätä ratkaisua tehdään, niin me tullaan käymään läpi perustuslakivaliokunnassa nämä asiat, myöskin muissa valiokunnissa. Me avataan tämä koko ratkaisu. Me haluamme tietää, mihin tämä rahajako perustuu. Ja vielä viimeisenä asiana, mun puheenjohtaja, sen, että mä en ole vieläkään oikein ymmärtänyt sitä tässä neuvottelutaktiikassa, että miksi Suomi ei enää ollut mukana meidän perinteisten yhteistyökumppaneiden niin sanottujen tiukkojen nelosten Itävallan, Hollannin, Irlannin ja muiden Tanskan mukana. Minusta näytti se siltä, että me ei oltu oikein missään porukassa. Ja siitä juontaa varmaan juurensa se, että tämä Suomen saanto nyt sen tiedon valossa, mitä meillä on, niin se näyttää huonolta. Ja nyt ihan lyhyt kommentti Sanna Marinilta. Ihan lyhyesti. Niin me teimme juuri näiden edellä kuvaamisissa maiden kanssa hyvin paljon yhteistyötä näissä neuvotteluissa. Onnistuimme yhdessä hyvin. Meillä oli yhteiset tavoitteet ja näissä tavoitteissa yhdessä onnistuimme. Ja mitä tulee tähän kokonaisuuteen, niin se keskeinen asia on nyt se, että mihin tämä raha käytetään. Ja meidän pitää käyttää tämä yhdessä Euroopan unionissa, kuten olemme sopineet osana tätä elpymisvälinettä, että tämä käytetään vihreään siirtymään, digitalisaatioon, eurooppalaisen osaamisen ja innovaatiotoiminnan vahvistamiseen, juuri niihin asioihin, joihin eurooppalainen talous tulevaisuudessa rakentuu. Eli meidän pitää nyt tehdä talouden rakennemuutos tämän elpymisvälineen avulla. Ja se on paljon isompi asia kuin itse tämä väline, on se, mihin se käytetään. Ja tähän on nyt pakko muistuttaa, että silloin kun kokoomus oli neuvottelemassa, niin silloin tuettiin pankkeja, saksalaisia, ranskalaisia pankkeja ja sijoittajia. Ja nyt tuetaan eurooppalaisia työpaikkoja ja palveluita. Tässä on aika iso ero. Kiitos. Kiitos ja nyt mennään eteenpäin. Taisin luvata, että puhutaan myös tarkemmin siitä, että mihin tämä raha laitetaan, mutta koska kello tikittää, niin se on toisen keskustelun paikka. Nimittäin nyt me puhumme velasta. Talouspolitiikan arviointineuvosto totesi tällä viikolla, että hallituksen pitäisi välittömästi laatia suunnitelma julkisen talouden sopeuttamiseksi. Ja tämän sopeutuksen pitäisi sisältää niin veronkiristyksiä kuin menoleikkauksia. Annika Saarikko, keskusta on vaatinut, että tämmöinen suunnitelma sopeutuksista tehdään heti kuntavaalien jälkeen. Onko tämä edelleen teidän tahtotilanne? Kyllä, minusta talouspolitiikan arviointineuvosto kiritti meitä hyvin ja niin kirittävät myös suomalaiset. Minusta on hyvä merkki, että ihmiset on huolissaan velasta. Se kertoo Suomesta hyvää.
Ja se tarkoittaa sitä, että vaikka juuri nyt olemme kriisin keskellä, pitää elää kahta aikaa. Siis hoitaa tämä tilanne hyvin, mutta myös rakentaa suunnitelma, miten tästä noustaan Suomena. Ja se edellyttää yrittäjyyttä, työpaikkoja, mutta myös sitä henkiseen jaksamiseen huomion kiinnittämistä. Sekin on osa taloutta. Sanna Marin, ryhdytään